Ja näin painetaan sitten ensimmäisen kartan. Nyt on mielenkiintoista nähdä, eli siellä on nyt sitten nopeat kuljettajat tuolla takana, eli sieltä lähti Markku Arkola, Joonas Salu, Vimmalta paikalta ja Vimmalta paikalta sitten Petri Makkula ja Timo Karttiala. Katsotaan, kun tuolta tullaan. Siellä mennään edelleenkin virolaispari numero 2, eli Peter Kytsälä kärjessä, ja sitten katsotaan, kuinka nämä muut lähtevät matkaamaan eteenpäin. Että nämä sijoitukset vaihtuvat tuossa nyt sitten todella nopeasti jo alkumetreillä. Katsotaan, kun tuolta tullaan Kytsälä kärjessä, ja Näyttönen repistä kyllä lähdetään tekemään makeata tässä vaiheessa. Katsotaan muuttuu tilanteeseen. Peter Kytsälä kakkosena pisteen päässä. Tapio Mustasesta ja oikein Freemanista, että tää oli tää pari, joka ei ole täällä nyt sitten mukana johtuen siitä, että Tapio Mustanen on tuolla aiemmissa. Sitäänessä käytetään läpi ja haetaan näitä paikkoja. Valera Pärpöitä, sitten tulee jo pari numero 99 vippapaikalta lähtenyt Petri Makkula, Timo Karttiala. On tuolla kakkosena, kolmantena sitten vielä Oina Roope Tukkanen, neljäntenä Toni Kamppainen Peltomaa, viidentenä Markku Arkola, Joonas Salu nousee myöskin hienosti, kuudentena Pasi Lepsä, Pasi Ruponen, seitsemäntenä Taramo Vettelmäärä Meijus, kahdeksantena Hannu Kokkola, Markus Kiiski, yhdeksäntenä Ari Jumppanen, Sami Sivanainen. Ja sitten siellä katsotaan nyt tilanne, eli meillä puuttuu Pekka Käräjät ja Rupakka ainakin meikäläiselistä, mutta kyllä seuraava kierroksella tämä tilanne annetaan monitorilla merkintää siitä, että olisivat menneet tuossa käytetään meitä myös sanoa lähtöpaikalla. Elikkä ovat siellä menee ovat lämpärillä ja ja sitten siellä on huimaa taistelua kolmas paikka.